Hei, eli mulla on tää mun hienoin paikka. Tässä on tällainen ihana kaulus. Kato. Wow. Kuoliksä? Mä huotta. Eli tämä on sinä sanot, minä teen haaste. Ja mä näytäkö tänne myös joku video koululle. Niin joo, kattokaa se. Ja Halloween-jekku. Peukut pystyyn. Ei, se on 16. Jakaa 12, mutta oikeasti se ei ole yhtään vaarallinen. Ootas! Siinä tapetaan! Oikeesti Halloween oli ihan normaali. Niin, ei se ollut kuvattu Halloweenina. Hei, oikeesti näitä muakin. Eli Toi keksi mulle eka haasteen. Eli sun turpa kiinni. Hei, Mä poistan tän. Mitä? Mä poistan tän. Et? Eli sulla on... Eli sun pitää... Eli Eli sulla on... 7 sekuntia aikaa päästä. Ei tää on 7 sekunnin haaste, kun sinä sanot, minä teen. Tää on 7 sekuntia. Aina se pallo sen. Ei kun oikeesti tämä on sinä sanot, että minä teen haaste. No sano nyt joku tehtävä. Minä sanon, sulla on se... Kippettu kiikku yli. Okei. Entä kiikku, täällä on vähän kiikku. Mä oon nyt kiikuttaneet sua. Oikeesti ei nyt Sitten sä valat se turpa. Elikkä sulla on 20 sekuntia lankkuasennossa jossain täällä. Meidän ihana nurmikko. No mä näytän. Oota, stoppa. Stop. Ei! Okei, se on tällainen. Tälleen 20. Mä vaikka ollakin, ottakaa. Minä pidän sitä kameraa. 2, 3, 4, 5, ei ihan aita. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 6, 7, 20. Okei, toi oli vähän yli 20 sekkaa. Ei tässä siis oikeesti vasta. Moro! Mä se tuon puuhun ja sinne 20 sekuntia. En mä oikeesti pääse mihinkään puuhun. No okei, mä yritän. Tän jälkeen pois. Ei. Kyllä. Ei. Kyllä. Apua. Mä siis en osaa olla puussa. Ei ruokaa kohta, ei se oo puu. Okei, toi oli hylätty. Nyt ei lopeteta. Ai. Katso. Ei kun oha väärä! Täällä on tämmöiset näkymät. Tällä Tiktekö se oikeesti ollaan vuorolla. Meidän pihassa. Nytten! Mulla on sulle haaste. Hei, oota hetki, moikka hetki. Hän kipää puuhun. En tiedä mihin puuhun. Elikkä sitten vaan puuhun. Ei se kuulu. Kuvata. Mä vaan siis en ihaile itteeni. Oikeesti mulla on kauhean aika rumat housut. Ja sit mulla ei oo ihan hienommat sukat nyt päällä. Siis me ei olla yhtään valmistautunut tähän videoon. Vaan niinku Bisonin mafia on huono. Tuut. Tähän. Mä en siis ite tuu tohon. Tähän missä mä oon. Tuut. En. Ei se muuten kuvaa. Kuvaa. Näkyykö se? Joo. Eikä näy. Näkyy. Ei mua näy, kun se on tonne. Ne. Mun veli on vähän raage. Ei. Hän on puussa. Ei! No. Poista tän, jos se kuvaa tyhmä. Se ei kuvaa
meidän kuva. Ei kuva! Ei näy! Näkyy. Ei näy! Tänne päin! Mua vähän nolottaa, että mä oon tässä Rauke-videolla. Meillä ei yleensä oo sit näin hauskaa. Eläkä kippää kauhean ylös. Hullu! Se pari ylös! Mä en tähän oikeesti kuolla tänään. Pari! Mä kuolen tänään. Pari! Tuu nyt alas! Paussi! Mä keksin seuraavan tehtävän ja se on mulle ja niinku Artulle, me kummatkin niinku tehdään se. Paussi! Ai turki! Eli sit vaan pihlajapuun luokse. Siis kummatkin tekee tän tehtävän, niinku me tehdään niinku näin, että me ollaan tässä niinku vähän pihlajamarjaa syödä. Täällä on pihlaja. Täh? Saa siitä syödä. Se on kyllä ihan yleinen puu. Joo, mä syön vaan ihan vähän, mä en syö paljon. Annako mullekin yhden? No tässä on alempanakin. Nyt vaan välikköön syömään. Mä en taida syödä tätä. Tässä kun mä luultavasti purjaan tän. No okei, en ehkä ihan purjaa, mutta sylkäsen ainakin. Mulla ei oo tässä mitään vettä. Ei oo taskuja. No on täällä minulla Näet? taskut. Sisyttäkö? Joo. Elikkä kuvaa mua. Ja... Tää on kirpeetä. Hei, älä! Kuvaa mua. En taas syö tota. En syö enempää. Äkkä syö. Kyllä mä syön vähän. Nyt syö. Et sä syön edes kuorta kuin ihan pikkuriikkisen. Älä sulle toisten siiniin. Oikeesti mulla maistuu se täällä leuassa. No aina. Hei, nyt mä Seuraava haaste. Nyt me kippää sinne puuhun, kun mä ite kuvaan. Mun mielestä tällä puussa on vähän liian hankalaa kiivetä. Onko se niinku päällä? On. Nyt ollaan puussa. Niinku data on niin. Tällä on, tuolla on pikkusisko, tuolla on joku asfaltti. Mennään alas. Me ei voida nyt... Ei tää ollut päällä. Laita päälle. On, ai vitsi. Me ei voida siis tehdä oikein Tipuit tosta. tehtäviä, koska mun kännykkä on sisällä. Ja mä en saa ottaa sitä. Mulla murtu jalkaa. No ei oikeesti. Oikeesti tää on siis murtunut jalka. On sulla lehti täällä. Niin onkin murtunut kerran kuippasi. Hei, käy vaikka siellä paikassa. Ja mun isosiskolta on venähtänyt sormi. Ei Äkkiä ihan murtu. keskari. Hei, Niinku käydään siellä paikassa, missä mulla murtu jalka. Tuu, moro. Jota. Kävelemään Elikkä siis sinne me kävelään sinne kohti. Tuolla on roskis. Siellä tursuu aina roskaa yli. Ja elikkä tässä ei ole nyt kauheasti näitä tehtäviä, mutta kyllä tää on ihan kiinnostava. Hei!